Kiitoksia, että saan olla puhumassa lasten ruokailutottumuksesta ja syömisen hallinnasta. Mitään merkittäviä sidonnaisuuksia minulla ei ole. Työskentelen Kuopion yliopistollisen sairaalan lasten ja nuorten klinikassa ja yksi mun toimialue on vaikeasti lihavien lasten ja nuorten hoito. Se on järjestetty meillä tämmöisen strukturoidun moniammatillisen hoito-ohjelman mukaisesti, joka kestää noin vuoden. Siihen kuuluu yksi ravitsemusterapeutin tapaaminen. Mun väitöstutkimus käsitteli lasten lihavuuden hoidon vaikuttavuutta. Mä käyn näitä asioita tutkimustäytön pohjalta, mutta hyvin käytännönläheisesti. Aluksi keskustelen ravitsemuksesta osana vaikuttavaa lasten painonhallintaa. Käyn läpi ruokailun ja syömiskäyttäytymisen selvittämistä. Ravitsemusohjausta lähestyn taitojen ohjauksen näkökulmasta ja lopussa sitten puhun, mikä ehkä on kaikkein tärkeintä tässä asiassa. Useiden systemaattisten katsausten mukaan lasten ja nuorten lihavuuden hoito on vaikuttavaa hoitoa. Tässä on nyt esillä Cochrane katsauksia. Hoidon vaikuttavuutta kuvataan maltilliseksi, mutta kuitenkin kliinisesti merkittäväksi. Yleensä vastenmuuttujana on erilaiset painoa kuvaavat mittarit. Hoitokokonaisuus on lähes kaikissa tutkimuksissa tämmöinen kolme komponentti: terveellinen ravitsemus, fyysisen aktiivisuuden lisääminen ja sitten, mikä on tärkeää, niin sellaiset menetelmät, jotka tukevat käyttäytymismuutosten tekemistä. Näihin kuuluu esimerkiksi oman käyttäytymisen tai elintapojen kirjaaminen, tavoitteiden asettaminen. Minulla on muutama muusta sitten vielä esimerkki, miten ne liittyy tähän ravitsemukseen. Sitten on erittäin tärkeää, että hyvä vuorovaikutus. Tämä aihepiiri on hyvin sensitiivinen sekä lapsille että vanhemmille. Ja on tärkeää, että vanhemmat ja lapset kokevat tulevansa kuulluksi ja että he tuntevat, että heitä arvostetaan. Yleensä kaikissa tutkimuksissa, jotka on kohdistunut lapsi-ikäisiin, hoito on perhepohjasta ja myös osassa nuoriin kohdistuneissa hoito-ohjelmissa. Tämä tarkoittaa, että nämä elintapamuutokset kohdistuu koko perheeseen ja että vanhemmat on keskeisesti näitä muutoksia perheympäristössä toimeenpanemassa. Tietenkin sillä lailla, että ottavat lapsen ja nuoren mielipidettä huomioon liittyen lapsen iästä ja kehitysvaiheesta. Ravitsemuksessa on hoito-ohjelmissa aina huomiota kiinnitetty ateriarytmiin, ruoan laatuun ja annoskokoon. Annoskoko on tässä nyt isoilla kirjaimilla, koska voi olla, että se on niin kuin sitä semmoista vähän vieraampaa kuin nämä muut asiat. Minulla on vielä sitten hoidon vaikuttavuudesta tämmöinen Marketta Dallavallen ja kumppaneiden tekemä hoidon vaikuttavuuden arviointitutkimus. Ja tässä arvioitiin lihavuuden hoitoa muutamassa itäsuomalaisessa hoitoyksikössä. Täällä ylhäällä on hoidon vaikuttavuus erikseen alle 10-vuotiailla ja yli 10-vuotiailla. Ja niin kuin näette, niin täällä vasemmalla on nämä alle 10-vuotiaat ja nimenomaan siinä ikäryhmissä hoito on ollut vaikuttavaa. Tämä on hyvin ymmärrettävää, kun ajatellaan sillä lailla, että pienten lasten tai aikuiset on yleensä siinä pienen lapsen elämässä koko ajan mukana ja aikuiset pääsee sillä lailla vaikuttamaan näihin tottumuksiin. Ja myöskin sitten, kun tottumukset on vähemmän aikaa ollut tietynlaisia. Ohjauksen pohjana on tietysti se, että meidän täytyy tietää, että minkälaista se ruokailu ja syömiskäyttäytyminen on. Olen jakanut tähän vähän ehkä keinotekoisestikin, mutta erikseen ruokailutottumukset ja syömiskäyttäytymisen. Ja ruokailutottumuksilla tarkoitan aiemmin mainittuja ateriarytmiä, ruoan laatua, syötä ja annoskokoa. Syömiskäyttäytymiseen on useammanlaisia määritelmiä ja tässä käytän tätä, että miksi ja miten henkilö syö tai on syömättä. Ja jos ajatellaan vaikka ruokailun aloittamista, me voidaan aloittaa syödä sen tähden, että on
ateria-aika, tai meillä on nälkä, tai sitten ihan muunlaisista syistä. Voi olla, että meillä on vähän tekemisen puutetta, tai voi olla, että on vähän matala mieliala, tai me ollaan iloisia. Käypähoitosuosituksessa on liitteenä kyselylomake ruoka-, liikunta- ja unitottumusten selvittämiseen. Sitten siellä on myös motivaatiomittarit vanhemmille ja nuorille, jotka niin kuin laajemmin liittyy tähän aiheeseen, niin kannattaa tutustua. Voidaan käyttää myös frekvenssikyselyitä tai ruokapäiväkirjoja. En ole nähnyt mitään tutkimusnäyttöä, että tietynlainen menetelmä olisi parempi kuin toinen menetelmä. Kaikkiin menetelmiin liittyy se mahdollisuus, että se ruokailu tulee alakanttiin, aliraportoituu. Se hyviä kysymyksiä on menetelmästä riippumatta kysellä, että onko lapsen ruokailussa ollut lähiviikkona tai kuukausina muutoksia, mihin asioihin perhe on tyytyväinen, onko jotakin, mihin perhe toivoo muutoksia. Ja myös voi tätä lapsen syömiskäyttäytymistä ihan vaikka sillä nimityksellä kysyä, tai sitten jos se termina on vieras, niin sitten suljetumpia kysymyksiä, onko lapsi lähes kaikkiruokainen tai valikoiva sitten siitä ruokahalusta. Ja myös syömisen hallinnan ongelmat kannattaa kysyä erityisesti, jos näkyy, että se lapsen paino on hyvin noususuuntainen, nopeasti noususuuntainen. Mä otin esimerkkejä, että miten syömiskäyttäytymistä tutkitaan. Tämä voi olla aiheena vähän vieraampi. Ja sitä on selvitetty kyselylomakkeilla, kokeellisilla asetelmilla ja tietenkin havainnoiden. Tästä jälkimmäistä mulla ei ole esimerkkiä. Tässä on kuopiolaisesta PANIC-tutkimuksesta, liikunta- ja ravitsemustutkimuksesta. Ja tämä on tästä lähtötilanteesta, jolloin lapset olivat noin 7-vuotiaita. Tämä kyselylomake kohdistettiin vanhempiin ja tämä pohjautuu brittiläisen Jane Warden kyselylomakkeeseen, joka on käännetty suomen kielelle ja paljon Suomessa käytetty. Yhteys ylipainoon todettiin lapsille, jotka nauttivat ruoasta, joilla oli voimakas syömisen halu ja joilla oli tunne syömistä. Ja toisaalta käänteinen yhteys ylipainoon oli lapsilla, jotka tunnistivat hyvin kylläisyyden tunnetta ja jotka ruokailivat hitaasti. Tässä on sitten tämmöinen kokeellinen asetelma, jonka nämä tutkijat otsikoi tutkimusjulkaisun hauskaksi Double Trouble, eli kaksinkertainen ongelma. Tässä oli 6 viikkoa kestävä tutkimus. Lapset oli leikki-ikäisiä ja tämä oli lasten päivähoitoyksikkö, ja kaikilla lapsilla oli kertaalleen aina nämä kukinateria, mikä tässä kuvassa. Tässä niin kuin 2 ulottuvuutta tutkittiin, toisaalta niin kuin annoskoon vaikutusta. Tämä pienin annoskoko on niin kuin tutkimusten mukaisesti sellainen iänmukainen, tavanomainen, 1,5-kertainen ja 2-kertainen annos. Ja sitten tässä on energiatiheys, eli energiatiheys tarkoittaa kalorien määrää tietyssä paino- tai tilavuusyksikössä. Ja tässä tämä ruoka on tämmöistä, mitä yleisesti ottaen suositellaan väestölle. Ja sitten 1,5-kertainen energiatiheys. Tämä suurempi energiatiheys saatiin aikaan sillä lailla, että täällä oli semmoista tavallista grillattua kanaa, ja täällä se on paneeroitua. Täällä on juustoa ja makaronia, ja täällä on sitten lisäksi voita ja öljyä, jotka lisättiin rasvaa, lisättiin sokeria. Lapset saivat valita, että minkä verran he söi ruokaa. Täällä näette, että kun energiatiheys on korkeampi, energiansaanti tässä pystyakselilla on aina korkeampi verrattuna matalampaan energiatiheyteen. Ja sitten kun lapselle tarjottava annoskoko kasvaa, niin myös energiansaanti lisäytyy erityisesti tässä ryhmässä, jossa on tämä korkeampi energiatiheys. Ja tämän korkeimman ja matalimman energiansäännin erotus oli peräti 175 kaloria, eli erittäin huomattava. Ja tässä tietysti toisinpäin, kun tämä käännetään, niin huomataan, että lapselle tarjottavalla annoskoolla ja energiatiheydellä on merkitystä energiansaantiin.
ravitsemuskeskustelussa että ravitsemusohjauksessa niin tietysti huomioidaan perheen toiveet ja puhuinkin jo tästä taitojen opettelun näkökulmasta. Usein kerron perheille tästä ristiriidasta, että meillä on usein kivikauden geenit ja avaruusajan ympäristö, että perintötekijöiden vuoksi lapsen täytyy kiinnittää erityisesti huomiota ruokailuun. On semmoinen tuntuma, että se vähentää vanhempien syyllisyyttä. Ei ole kyse siitä, että vanhemmat toimisivat jotenkin väärin. Että tämän lapsen kohdalla täytyy miettiä ruokailuasioita tarkemmin. Lähden tästä säännöllisestä ruokailusta, eli ateriarytmistä liikkeelle. Lapsille ja tietysti koko väestöllekin suositellaan noin keskimäärin 4-5 päivittäistä ateriaa säännöllisesti ja tasaisesti. Tällainen ruokailu toteutuu yleensä alle kouluikäisillä lapsilla, mutta koulujessa saattaa aamupala ja koululounas jäädä pieniksi tai jäädä väliin. Iso nälkä sitten myöhemmin päivällä altistaa isoille ruokaannuksille, napostelulle ja sitten semmoiselle herkuttelupainotteiselle syömiselle. Säännöllinen ruokailu on tietysti tärkeää myös lasten jaksamisen ja mielialan kannalta. Tässä on tähän aiheeseen liittyvä systemaattinen katsaus. Me tiedetään myös välipalan merkityksestä. Tämä vähän liittyy tähän aterioiden väliseen syömiseen. On suosituksia viljasta, tuoreannoksesta ja proteiiniosasta. Sitten tiedetään, että herkästi juurikin nälkäisenä se välipala on sen tyyppistä, mitä tässä vasemmalla on, hyvinkin energiatiivistä syömistä ja sokerillista juomaa, joka antaa huonon kyläisyyden tunteen. Tällaisessa syömisessä energiamäärä tässä esimerkiksi on samanlainen kuin monessa hyvin monipuolisessa ja ihan mukavan kokoisessa annoksessa. Tällaiset kuvat saattaa olla hyviä ohjauksessa, mutta pitää aina niin kuin muistaa se, että saattaa olla myös helposti vähän mustavalkoisia, jos ei sitä ajaa. Eli näillä niin herkuilla on oma paikkansa ja tilanteensa. Tässä aiemmin mainitussa PANIC-tutkimuksessa todettiin, että välipaloista lapset sai vajaa puolet energiaa saannista ja lähes 2/3 sokerin saannista. Tutkimuksessa määriteltiin pääaterioiksi aamupala, lounas ja päivällinen, ja sitten muut oli välipaloja, eli esimerkiksi iltapäivän välipala, iltapala ja napostelusyöminen. Sitten näistä laatuasioista. Laadullisesti painonhallintaan sopii ihan tavanomainen lasten ruokasuositusten mukainen ruokailu. Näillä on merkitystä painonhallinnan kannalta ja sitten metabolisen hyvinvoinnin kannalta. Muutokset tehdään tietysti vähitellen, perheen kanssa keskustellaan, että minkälaisten muutosten tekeminen olisi mahdollista ja tietysti miettää myös, mikä olisi merkityksellistä. Mutta yleensä kasvisten käytön lisäämisestä, sitten näistä viljan levitteiden ja maitovalmisteiden laatuasioista. Maitovalmisteiden osalta sekä vähärasvaisesta että vähäsokerisesta ja sitten sokerin ja eläinrasvojen vähentämisestä. Sitten maltillisen syömisen taito, jolla nyt viittaan tässä annoskokoihin. Tässä on yhdestä katsauksesta kuva napattuna ja tässä nähdään, että annoskokoon vaikuttaa todella monet erilaiset asiat. Tässä on nyt kerättynä sitten tällaisia asioita, joilla voidaan tukea sopivaa annoskokoa ja myös sitä ateriakohtaista energiansaantia. Aiemmin oli puhetta tästä sopivasta ruoka-annoksesta. Tuetaan ottamaan tai annetaan lapselle sopiva ruoka-annos. Ja merkitystä on myös lautasen, lasin, mukin, koolla ja muodolla. Suositettavaa käyttää lapsilla lasten näitä ruokailulautasia mukeja. Hidas syöminen ja edelleen syöminen ruokapöydän ääressä syömiseen keskittyen, kännykät ja muut kiinni. Tätä sopivaa
annoksen kokoamista on tällä lautasmallilla avainnollistettu. Tämä on kaikille äärimmäisen tuttu, mutta useinkaan niin kuin sitä syvempää merkitystä ei tiedetä. Tässähän on nämä ruuat, kun katsotaan tässä, niin ne on hyvinkin terveellisesti valmistettu. Ja sitten nämä kasvikset ja hedelmät täällä ikään kuin laimentavat kaloreita. Ja kylläisyyden tunteen kannalta on myös täysyvä leipä tärkeä. Ja edelleen tiedetään, että vanhemmat eivät ole useinkaan tietoisia lapsen ruokahalun ja syömisen normaalista vaihtelusta tai lapselle iänmukaisista ruoka-annoksista. Eli näistä keskustelu on tärkeää. Tässä oli tähän liittyvä katsaus ja tässä todettiinkin tätä, että tähän annoskokoon voidaan monen tutkimuksen pohjalta vaikuttaa, antaa edukaatiota aiheesta. Ja sitten vielä kaksi asiaa tähän ruokailun muuttamisesta. Tiedetään, että perheiden yhteiset ateriat, silloin kun siinä on hyvä ilmapiiri, niin vanhempien semmoinen hyvä esimerkki, mallivaikutus voi toimia. Ja vanhemmat myös voivat kannustaa lapsia maistamiseen. Meidän alueella tuntuu, että on paljon yleistynyt, että lapset syövät itsekseen omissa huoneissaan ja mahdollisesti myös eri ruokaa kuin aikuiset. Ja toinen on sitten tämä ruokasisustus. Eli tiedetään, että on sekä hyvin tärkeää, että kotona on sellaisia ruokia, elintarvikkeita, joita lapsen halutaan syövän. Ja esimerkiksi on ihan hyvä laittaa lapselle sopiva välipala vaikka valmiiksi jääkaappiin. Mutta sitten tiedetään, että hyvin tärkeää ja vielä tärkeämpääkin voi olla se, että kotona ei ole sellaisia ruoka-aineita, joita lapsen ei haluta syövän tai naposteltavan. Ei ole nakkeja jääkaapissa tai herkkukätköjä tai keksiä. Neuvontaan on erittäin hyvää aineistoa olemassa. Tässä on Terveyskylän lastentalon lasten painohallintasivustosta kuvakaappaus ja neuvokasperhe-sivustolta kuvakaappaus. Tämä viimeisenä oli nyt tämä, että mikä on se erittäin tärkeää, että me lähestytään hyvinvointilähtöisesti eikä painolähteisesti. Pienten koululaisten tai sitä nuorempien lasten perheen kanssa keskusteltaessa painossa ei tarvitse mainita. Sitten lapsen itsetunnon edistäminen, myönteisen kehonkuvan edistäminen. Tämä suositus on American Academy of Pediatricsiltä ja pyrkimys on edistää sekä lihavuutta että syömisen häiriintymistä. Ja kiitoksia tästä aiheesta. On paljon mielenkiintoista tutkimusta nyt olemassa ja paljon myös sellaisia kysymyksiä, mihin toivottavasti saadaan vastauksia ja